Hämeenlinnalaisen paluumuuttajan Ensio Kolisivan 4 vuotta kestänyt kirjoitusprojekti valmistui joulukuussa 2023. Ensio on kirjoittanut värikkään elämänsä vaiheesta trilogia-kirjasarjan. Ensimmäinen kirja on nimeltään Perheemme työmatkat Libyaan, Irakiin ja Liberiaan. Kirja ilmestyi vuonna 2021. Toinen kirja on nimeltään Alakurtti sotilaskaupunki saksalais-venäläisessä ruletissa. Tämä kirja ilmestyi marraskuussa 2022. Trilogian 3. ja viimeinen kirja on nimeltään Jääräpäisyydellä tavoitteisiin. Tämä kirja ilmestyi joulukuussa 2023. Kirjatrilogian julkistustilaisuus pidettiin kauppapaikka Tavastilassa Hämeenlinnassa 8. päivänä joulukuuta 2023. Trilogiansa, eli kaikki 3 kirjaa valmiiksi. Tänään julkistetaan niistä tämä viimeinen, ja sitten samalla myöskin koko paketti on julkistettavana. Kiitoksia ensinnäkin Tavastilalle, että olemme saaneet tulla tänne pitämään tätä tilaisuutta. Oikein mukana. Kaikki on sujunut tähän asti hyvin ja toivottavasti tästä eteenkin päin. Ja päästään alkuun. Kuka tämä Ensio Kolisiva sitten on? Mojoisten pahamaineiset poikaviikarit oli kuviossa mukana silloin, kun 2 kaveria, Versi Salmi ja Antti Hammarberg, paremminkin tunnettuna Jyrki Kuusman nimellä myöhemmin, niin pyysivät apua näiltä pahamaineisista poikaviikareilta, mutta sillä tahtivat. Huinon näyttöä. No, se siitä. Se oli tarinaa. Sitten Ensio meni opiskelemaan. Lyseosta hän lähti kauppa-opistoon ensin ja sieltä sitten teknisen oppilaitokseen insinööriksi opiskelemaan Itä-Suomeen. Siinä välissä hänet ujutettiin myöskin avioliittoon ja hän alkoi kasvattaa perhettä. Ja armeijaan meni, oikeastaan meni armeijaan ennen sitä teknisen oppilaitoksen menoa, mutta ei kuitenkaan jäänyt sinne armeijaan, vaikka häntä pyydettiin, meni mieluummin opiskelemaan. Ja nyt lopputuloksesta näemme, että varmaan hyvä niin. No, missä tämä Enska sitten? Enska siellä, Enska, tänne, Enska, tervetuloa, huudetaan se Enska esiin. Enska, tervetuloa. Jaha, pistetään mikrofonia sinullekin. Niin. كيف حالك؟ ممكن حالك كويس؟ ممكن تقولوا تمام؟ والله باهي. Pistäis vähän lähemmäksi suuta se mikrofoni. اه No ei, kuuluu paremmin. no niin. كيف حالك؟ ممكن كله كويس. شبه الخير. No mennään nyt 50 vuotta ajassa taaksepäin. Silloin rakennettiin rakennuksia. Oli ties mitä aikaa olikaan, suhdanteet vaihteli, mutta sä et paljon Suomessa rakentanut, vaan lähdit ulkomaille heti. Mikä tämmöisen hämäläisnuoren insinöörin veti Pohjanmaalle? Mikä se oli? No niin, aluksi täältä kaavun alta ilmestyi ihan tavallinen suomea puhuva ihminen. Ja tällä tarkoituksella, että minä tulen tämmöinen virka-asu päällä, niin on 2 tarkoitusta. Ensimmäinen, tämä asu, mikä minulla on ostettu 47 vuotta sitten Libyasta Basaarilta. Eli Libya oli se ensimmäinen kohde tuolla ulkomailla, johon tämä poika perheensä kanssa lähti. Kuka siellä olikaan päämiehenä? Oliko se tämä kuuluisa Gaddafi? Siellä oli sellainen suuri sotapäällikkö, kersantti, joka ei halunnut nousta, kunnes lopulta tuli everstiksi. Hän oli yksinvaltias jo silloin. Hän tuli valtaan vuonna 1969 tehtyä vallankumouksen. No, mitä sä siellä sitten rakensit? Jaha, se onkin pitkä tarina. Kerro lyhyesti. Joo, no periaatteessa rakennettiin 3 oppilaitosta, ja jokaisen pinta-ala oli 20 000 neliömetriä, joista puolet oli omakotialueita, siis asuintiloja, ja loput opintotiloja. Ja tässä opintotilassa oli yksi erikoinen
rakennus. Sitä kutsuttiin työpajaksi. Ja työpajan ovi, se oli riittävän suuri, jotta siitä mahtui sisään tankki tai kuorma-auto. Ja yllättäen tämän rakennuksen lattia tehtiin teräsbetonista. Eli nämä 3 kohdetta näille oppilaitoksille oli valittu ihan sotilaallisiin tarkoituksiin. Enhän minä sitä silloin tiennyt, että tämmöinen tässä on tulossa. Minä lähdin vaan rakentamaan nopeasti ilman mitään koulutusta, ilman minkäänlaista tietämystä, mihin olen menossa. Ja vielä suurempi onnettomuus oli se, tai onni, että perheessäkään kukaan ei puhunut englantia riittävästi. Se englannin kieli, mitä saa olla teknisessä opistossa tai kauppaopistossa, se on, että kirjoitetaan joku sana illovajuilla, mutta ei sitä saa ääntää edes. Ja täällä joutui sitten tekemisiin aluksi tulkin avustuksella tähän uuteen kulttuuriin, uuteen kieleen, ja vähän kerrassaan ne englanninkielen sanatkin rupesi tuntua tutummilta, kun oli pakko tulla. No kun oli uusi kulttuuri ja uusi kieli ja kovat rakennuspuuhat menossa, niin mikä siellä Gaddafin Libyassa nyt sitten jäi päällimmäisenä mieleen? Mikä oli semmoinen ihan päällimmäinen ajatus, mikä sulle jäi mieleen, mitä sä oot noita kirjoittanut tuohon kirjaankin, mutta jos nyt otat erikseen. En kehtaa sanoa. Kun se meidän erikoinen perheen paluumatka siitä maasta vihdoin toteutui, niin tuntui siltä, että oho, onpa kiva olla Euroopassa. Ja silloin ihan varmasti tuli selväksi, että minusta tuli Suomi-fani. Kyllä siinä näki tämän kulttuurieron ja sen tuovat suuret eroavaisuudet meidän pohjoismaiseen elämäntapaan. Joo. Sitten sä menit Irakiin. Minkä takia sä sinne lähdit? No, tässä varmaan suurin syy oli se lojaalisuus yhtiön johtajaa kohtaan, Seppo Hautala. Hän soitti sattumalta, kun olin Tripolissa Libyassa, hän soitti, että Enska, heti Suomeen, sun pitää lähteä Irakiin. Ja minä tietysti kysyin, että no minkä ihmeen takia? Minä olen joutunut antaa lopputilin projektipäällikölle ja 2-3 muulle tärkeälle henkilölle. Ja tietysti minä inkin useamman kerran, että onko se nyt ihan varma, että perusteet tälle irtisanomiselle ovat pätevät. Ja Seppo aina vaan toisti, kyllä. No mitäs te siellä sitten rakensitte? No sitten mä pääsin, en ihan tuntemattomaan paikkaan, koska mä olin organisoinut tämmöisen aivan valtavan suuren työmaan, jossa oli 28, voisi sanoa teknistä ammattikoulua, miehillä tarkoitettua ammattikoulua. Oli siellä myöskin naisten linjoja. Sen jälkeen tuli lisäksi 6 maatalousinstituuttia ja kaikki eri kaupunkeihin pitkin Irakia. Ja tilannehan oli se, että siellä ei siihen aikaan ollut niin sanottuja puhelinyhteyksiä kuin harvoilla, ja ne oli varmasti kaikki sitten enemmän tai vähemmän sotilastarkoituksia. Eli täällä tiedon siirto kulki ihmisten mukana, ja tämän työn toimeenpano tai täyttäminen tapahtui tiettyjen kiintopisteiden kautta, eli meillä oli tämmöisiä pääpaikkoja, joissa näitä eri työkohteita niputettiin. Ja hyvin usein myös rekkakuskit kuljetti viestiä eteenpäin, tuli sinne meidän pääkallopaikalle Bagdadiin. Ja Bagdad oli jo silloin miljoonakaupunki, muistaakseni 2,5–3 miljoonaa ihmistä. Liikennöinti siellä oli ihan jotain muuta kuin tässä meidän kauniissa Hämeenlinnassa. Ja tämä tietysti tämmöinen kesken toisen työn mukaantulo, se on aina riskialtis, varsinkin jos sieltä lähtee kärjestä 2–3 tärkeää ihmistä. Se ei tiedä mitään muuta kuin ongelmia. Ja iso maailman tuntua joka tapauksessa tuntuu olevan sitten kovastikin. Mutta tuliko sitten jotain ongelmia matkaan, sota tai mikä siellä puhkesi kesken kaiken? Joo, tuli semmoinen miellyttävä, niin sanottu miellyttävä tapahtuma. Olin ystäväni kanssa
Helsingissä odottamassa irakilaista osapuolta. Ne oli valtion edustajana irakilaiset. Ja he eivät koskaan olleet myöhässä. Ennen kokousta piti saada ainakin 1, jos ei 2 viskipulloa tyhjäksi. Ja nyt näitä kaveruksia ei tullut. Siellä me odotettiin hotellipresidentissä, katettiin telkkaria. Siellä lukee, sota syttynyt Irakin ja Iranin välillä. Meillä molemmilla, minulla ja minun kaverilla, perheet oli Bagdadissa. Ja siitä seurasi sitten melkoista vipinä ja seuraavana päivänä urakoitsija kokoontui ulkoministeriön tiloissa ja sovittiin tavoista, joilla koitetaan evakuoida suomalaiset pois sieltä Bagdadista. Ja minulla oli täysin selvää, että on olemassa vain yksi turvallinen reitti ja se kiertää Jordanian kautta. Pääsitte sitten Suomeen kuitenkin? No, perhe pääsi, perhe pääsi, koska tähän evakuointiporukkaan, siinä oli 5 linja-autollista ihmisiä, autoja tuli paljon ja missään niissä ei ollut mitään tunnuksia, ketä tässä kuljetetaan, mutta mä olin käynyt Ammanissa, Jordaniassa yhdessä kirjakaupassa, ottanut semmoisen ison valkoisen paperin ja putkimiehen sinistä teippiä ja tehnyt tästä Suomen lipun. Ja menin rajalle odottamaan, jossa odotin. Join tullimiesten ja rajamiesten kanssa kahvia varmasti yli mitä papit koskaan saa. Ja ne sanoivat, että kyllä ne kohta tulee. On ilmoitus, että on lähtenyt. No ei niitä tullut. Sitten mä katselin, että rajalla oli takseja aika paljon. Minä sitten menin kysymään, että kuka lähtee minun kanssa kohti Bagdadia. Ei voi lähteä, kun siellä on sota. Paitsi yksi taksi. Hän lähtee, minä lähden. No, mä katselin, että taksikuski on vähän siinä kunnossa, että sovitaanko nyt niin, että minä ajan ja sinä olet tässä minun vieressä. Ja se sopii kyllä, ei siinä mitään. Niin me lähdettiin ajelemaan kohti Bagdadia, ehkä semmoinen 5-10 kilometriä, kun mä näin sieltä jakaavikolta pölypilven. Ja sitten mä pysäytin tämän taksin tien reunaan muutaman metrin päähän ja menin tien reunaan tämän Suomen lipun kanssa ja kuinka ollakaan hyvin äkkiä siitä tuli autoletka, joka pysähtyi. Sittenpä minä ensimmäiseen kärryyn hyppäsin ja kuinkas ollakaan siellähän oli vaimoni ja 3 poikaa. Ja sitten minä kerroin, kuinka organisoidaan tämä porukan läpivienti tuolta rajalta. Eli jokaisesta linja-autosta yksi henkilö lähtee minun kanssani tänne toimistoon, mukanaan kaikki passit. Ja tällä tavalla me ohitettiin valtava määrä muita ajoneuvoja siellä. Meillä oli kaikki selvillä jo selvitelty, mitä pitää tehdä, ja kyllä nämä tullimiehet ymmärsivät, että ei sieltä mitään salakuljetuksia tapahdu, vaan siellä tulee pelokkaita ihmisiä. Eli loppui hyvin, kaikki hyvin siinä suhteessa. Työt jäi kesken. Eikä jäänyt. Eikö? Ei. Minä saatoin perheeni Ammaniin. Perhe lähti sieltä sitten Suomeen. Minä ilmoitin rajalta, että tänne Helsinkiin, että täällä on näin ja näin paljon ihmisiä. Lentokoneessa ja lähtee Helsingistä. Ja kun me päästiin sitten kaikki sinne Ammaniin, niin siellä sitten odotteli Finnairin kone. Minä palasin sitten Bagdadiin katsomaan, että mitä meidän väelle kuuluu, mitä siellä vielä jäljellä, koska meitä oli paljon. Meitä oli useita satoja ihmisiä siellä. Ja kaikki toimiston ne henkilöt, jotka oli suulaampia ja rohkeampia, niin sanottuja rohkeampia, niitä oli kynäpylonnut siihen pöydälle ja vauhdilla linja-auto, että pääsee pois. Rauhallisemmat sinne jäivät. Joo. No sitten tämä oli seikkailua tämä Irakissa olo, mutta sitten lähdit Liberiaan. Miksi ihmeessä sinne? Ja missä se on? No tässä kävi sillä tavalla, että koska kyseessä oli työyhteenliittymä tämän suomalaisten puolelta, Lohja ja sitten tämä Vise-yhtiö, ja koska oli sotatila, raha ei liikkunut, tilaaja ei maksanut rahoja niin kuin piti,
Ja ehkä siinä sitten auttoi joku suomalainen taho, että yritystä, se Pohjanmaan yritystä ei tarvitse niin välittää. Ja tämä yritys ajettiin ennenaikaiseen konkurssiin, joka sitten 10 vuotta myöhemmin todettiinkin, konkurssi oli laiton. Ja tässä yhteydessä kuitenkin minun ja Seppo Hautalan tiet erosivat 10 vuoden pitkän ja hyvin läheisen työsuhteen vuoksi, koska Seppo halusi, että myydään kalustoa, että saadaan rahaa. Ja sopimuksen mukaan siellä luki, että sitä ei saa tehdä. Ja minähän olen tämmöinen, mitenkä sanoisin, pysyn sopimuksissa kiinni, eli sanoin Sepolle, että valitettavasti minä en voi tehdä tätä. Ja sitten meidän piti vaan erota ja minä sitten ilmoitin, että minun täytyy hakea toinen työpaikka. Ja ilmoitin myöskin, että 15. päivä tammikuuta minulla on mahdollisuus lähteä Länsi-Afrikkaan. Se on Länsi-Afrikassa, se Liberia. Niin 16. päivä tuli sitten Lohjalta viesti, jääkää tänne. Ja minä sanoin, että sori, eilen allekirjoitin, viestitin, että lähden Länsi-Afrikkaan. Ja niin, minun tieni sitten täällä Irakissa päättyi erittäin ikäviin olosuhteisiin ja tunnelmiin. Ja harmittaa yhä vieläkin, että miten siitä näin kävi, että näin pätevä johtaja väkisin ajettiin konkurssiin. Sitten minä lähdin sinne Liberiaan. Ja olit siellä sitten perheen kanssa monta vuotta ensiksi? Koko nämä Libyan, Irakin että Liberian matkat, minun perhe oli mukana. Ja tämä ensimmäinen kirja, joka tässä on tehty, perheemme yhteiset työmatkat, se on tehty ihan kunnioittamaan perheenäidin roolia näissä tehtävissä. Ilman sitä, että perheenäiti pitää perheen koossa, sieltä lähtee ihan varmasti lapset ja lähtee se niin sanottu iso päällikkökin häntä koipien välissä. Meillä Terttu piti porukan koossa. Se oli 8,5 vuotta. Joo. Miten tämä perhe sitten suhtautui siihen, kun sä kuitenkin olit siellä sitten yksinkin aika myöhemmin, aika paljon, niin olitte vähän niin kuin etäaviossa ja etäperheenhoidossa, niin tuliko siitä ongelmia tai tuliko siitä parran pärinää? No, kyllähän toi flikka, joka on minun vaimoni, niin on oppinut tuntemaan minut silloin, kun hän oli 14-vuotias ja minä 17-vuotias. Ja meidät oli narrattu yhteen tärskylle tuossa Vainikaisen kulmalla vuonna 1961, lokakuun 25. päivä kello 17. Minähän en uskon, että kukaan blondi, jonka minä tunnen, lähettää minulle terveisiä. Piti mennä tapaamiseen, enkä varmasti myöhästynyt. Ja kuin siinä sitten kävikään, kun sinne kello 17 tuli yksi tyttö. Ai sinäkö se olet? Kyllähän minä tiesin tämän tytön. Hän oli minun suunnistuskaverin sisko. En minä kyllä tiennyt hänen etunimeään. No 4 vuotta myöhemmin tiesin etunimen ja syntymäajakin oikein hyvin, koska menimme naimisiin. Ja sitten 3 päivää sen jälkeen lähdin opiskelemaan Joensuuhun. Ja minusta väkisin tehtiin insinööri. Ja tässä insinöörikoulutuksessa oli mukana myöskin yksi kaveri, joka on täällä, eli menneisyys kävelee vastaan. Skytän Eeron kanssa päästiin laittamaan kirjakauppaa uuteen uskoon. Ja se pantiin niin räväkästi uuteen uskoon, että ainoa tuote, jota kirjakaupassa ei myyty, oli naisten terveyssiteet. Minun luokalla oli 1 henkilö ja luultavasti olisikohan 2 muuta ollut, mutta se ei ole enää myyntiartikkeli. Eikä me oltu ammattilaisia tämän tuotteen suhteen. Sieltä meni mukavasti meidän opinto, saatiin erittäin hyvä tuotto, eli opintovelat jäivät aika pieniksi. Eli siinä oli kaupallisuus mukana heti alusta alkaen siellä teknisellä puolellakin ja sitten pääsit oikein kunnon kauppaa tekemään, kun rupesit rakentamaan. No joo, tässä sikäli kävi näin, että mulle tuli tiettyjä terveydellisiä ongelmia, kun olin 5. luokalla ja jouduin puoleksi vuodeksi parantumaan. Pääsin pois ja tulin ja rehtori sanoi,
minulle, kun minä sanoin, että mä lopetan, että mä oon nyt niin vanha, mun pitää päästä töihin. Kuntomerta tuli 2 kertaa sanoa, että sun pitää jatkaa lukioon. Ei, kyllä minä lopetan. Mä menen kyllä kauppaopistoon. Minä olin sitten saanut tämän hyvän pohjakoulutuksen vaimoltani, että koulua pitää käydä kunnolla. Se meni hienosti. Myöskin tämä opistopuoli meni tuolla Joensuussa hienosti ja mehän kasvoimme yhteen. Yhteen oli kasvettu ja yhdessä olette olleet ja olette tiivis perhe. Ja ajattelisin vielä, miten mä muotoilisin tämän kysymyksen nyt, että ovatko nämä vaikeudet ja ajoittainen yksinolo, etäperheily, niin ovatko ne hitsanneet teidän perhettä sitten lopullisesti oikein kunnolla yhteen? Pitäisi kysyä, kun tuolla on tuo meidän Toukka. Meidän baby, se on 48-vuotias ja sitten siellä on mun vaimonikin tuolla kaukana piilossa, kun hän ei halua tulla näköiselle. Pitäisi kysyä niitä, mutta edelleen minä saan joka päivä ruokaa. 58 vuotta ollaan oltu naimisissa, eikä tässä nyt ole kauheita kiirettä lopettaa. Se on hyvä merkki. Palataan näihin kirjoihin. Tämä oli siis suurin piirtein tämän ensimmäisen kirjan sisältö, perheemme työmatkat. Mutta sitten olit vähän aikaa sitten pois tuolta Saharasta, ei oikeastaan kovinkaan kauan, mutta sait komennuksen sitten tuonne Tuntra-alueelle, Alakurttiin, eli Venäjän maalle, Kuolan niemimaan juureen. No nyt mua rupeaa jo kylmättää. Mun täytyy ottaa tämä lämmin takki pois päältä, sopii. Subra Ketir, kiitoksia paljon. Ja joo, minä otan vielä tämän kaavunkin pois. Ota rauhassa puku yltä pois. Mä voisin tässä yhteydessä kertoa siitä Alakurttikirjasta sitten muutamia sanoja, että siellä tosiaan niin on sanottukin näin, että Saharan erämaasta Tuntran kylmyyteen lähti tämä mies rakentamaan sotilaskaupunkia. Sotilaskaupunki johtui, sen rakentaminen lähti alkuun siitä, että Neuvostoliitto oli kadonnut maailmankartalta ja Itä-Saksassa olevat Neuvostoliiton sotilaat palautettiin Venäjälle ja Saksan valtio rahoitti nämä rakennukset, mitä rakennettiin heille uusia kasarmeja. Alakurtti tuossa Suomen rajan tuntumassa 80 kilometriä Suomen rajasta entisen Sallan aluetta oli yksi tämmöinen suuri kasarmialue. Siellä, mä oon vähän liian kaiutinta. Suuri kasarmialue ja se oli helikopterivaruskunta pääasiassa. Mutta sinne rakennettiin nyt sitten valtavan iso kasarmialue. Ja voit Enska vähän kuvailla sitä, että nyt saat äänenkin kuuluviin paremmin siitä, niin kuvailla sitä, että kummonen rakennustyömaa se oikeastaan oli siellä Alakurtissa. Mitähän sitä nyt sanoisi? Kuuluuko nyt sinne? Joo. Hyvä. Joo. Mitähän sitä sanoisi? Niin kuin tuossa äsken mainitsit, minä sain Kaukoidästä, puolimatkan osaston Kaukoidästä käskyn siirtyä Venäjän organisaatioon, jossa ei koskaan ole ollut aikaisemmin Venäjällä. Kävin kerran työmaalla ja siellä piti tehdä tutkimus, sopiiko tämä rakentamiseen. Jos sinulla on siinä päiväaikaa ja pitäisi siinä aikana tehdä päätös, onko tämä kaupungille sopiva paikka vai ei. Eihän siinä ehdi nähdä oikeastaan yhtään mitään. Minä katson vaan, että voimalinja menee, se on luvattu. Vesijohto, onko se täällä? Kyllä se on siellä maan alla, kerrottiin. No, se varmaan tarkoittaa, että se on nyt sitten sopiva paikka tälle kaupungin rakentamiselle. Mikäs se oli nimeltään? Hullujen pelto? Niin tätä aluetta oli aikoinaan venäläiset hyödyntäneet, mihin tätä kaupunki rakennettu. Sieltä oli kaikki hyödyllinen hiekka-aines viety pois, noin 500 000 kuutioa. Ja tietysti kun se paras on viety pois, sen tilalle pitää tuoda vastaava määrä tavaraa. Ja tämä hiekan soran haku tapahtui sillä tavalla, että sikäläisen paikallisen Alakurtin kaupunginjohtajan kanssa keskusteltiin, mitä se maksaa, kuinka voidaan toimia. Ja hinta oli se, että
kun menette, otatte ne puut, tuokaa ne 4 metrin pätkinä tuohon tien varteen. Minä näytän paikan ja siinä on maksu. Näin ei sitten toteutunut, kun sinne tuli venäläisiä mukaan kaupan käyntiin, mutta kuitenkin meidän piti katsella, että missä kasvaa mäntyjä. Jos siellä kasvaa mäntyjä, se ei ole aivan märkä paikka. Jos siellä olisi koivua tai puusta, tietää, että ei sitä helpolla soraa löydy. Niinpä me tilattiin sitten Suomesta tämmöinen monitoimikone, joka tuli ja niitti tämmöisiä pikkupumpareita muutaman kappaleen. Ja se oli venäläisille ihmeellinen laito. Se tulee, on muutaman tunnin töissä, puut on pois, karsittu, pinottu ja tuotiin hänen pyytämään paikkaan. Sitten sinne kumparille rakentaa tie, joka venäläisille taas oli outoa, että pitää rakentaa tie ennen kuin lähtee tavaraa tuomaan. Ei tarvitse. Jos se auto hajoaa, niin jätä se auto siihen kyllä. Valtio lähettää uuden. Se oli tämmöinen hieno, nopea ratkaisu näillä venäläisillä. Ja kyllä ne varmaan oppi siitä, kun näki, kuinka pienellä vaivalla tietyllä teknisellä ratkaisulla saadaan hyvä tämmöinen käyttökelpoinen, vähän lyhytaikainen tie. Ja sieltä tuotiin se 500 000 kuutioa soraa. Ja tämä paikka entisöityi ja sitten sinne ruvettiin rakentamaan näitä kerrostaloja, mutta eihän sitä voi rakentaa, jos ei ole tavaraa. Kaikki sopimukset, jotka kertovat, että Venäjän valtio on rakentanut sinne hyvän maantien, sinne pääsee rekalla tuleen, junilla pääsee tuleen, ne on niitä niin sanottuja venäläisiä sopimuksia. Ne on papereita, joilla ei ole mitään virtaa. Eli mitään maantietä ei ollut. Ja lähin paikka oli noin 75 kilometriä Suomen raja. Siellä oli Kelloselkäpaikka, joka oli myöskin sitten tämmöinen rajan ylityspaikka jatkossa, mutta se tie piti rakentaa. Ja se rakennettiin sitten helmikuussa 1993. Sen rakentamiseen meni 1 kuukausi. Sen aikana tehtiin 4 siltaa, 26 maantierumpua. Tässä tekijöinä oli kyllä täysin suomalainen porukka ja elementit oli ne, joista tehtiin sillat ja rummut. Mistään paikallavalosta ei keskitalvella siellä voi puhuakaan, vaan ne piti olla valmista tuotetta, joka leikittiin leekopelejä ja tehtiin tietä ja tuotiin soraa. Se tuotiin silloin vielä Suomesta se sora. Tie tuli kuntoon ja tästä tiestä tuli kuulemma, mistä ensi on tie. Koska tämä oli tarkoitettu vain tähän projektiin, sitä sai käyttää, jos minä annoin luvan. Ja tokihan minä annoin sitten useimmille ihmisille tästä luvan. Muun muassa TV1 teki dokumenttifilmin vuonna 1993-1994 Alakurtin Sotilaskylästä ja tämä varmaan löytyy vielä Areenasta tämä. Joo, löytyy Areenasta, voi katsella sieltä tämän puolituntinen filmi. Joo, ja siitä näkee vähän sitä olosuhdetta, missä tehtiin töitä. Meille Härmänpojille, siis minäkin tulin Härmänpojaksi sieltä Kaukoidesta tänne, voisiko sanoa, että raikkaaseen pohjoisen ilmastoon. Meidät alussa majoitettiin tämmöiseen sotilashotelliin ja tätä me kutsuttiin, että se on Hilton. Tässä Hiltonissa oli pieniä ilmastointivaikeuksia ja huoltovaikeuksia. Ei ollut huoltomiestä. Muistan, kun yhtenä aamuna lumilapiolla heitettiin kerroskäytävän ikkunasta lumen pois käytävältä, koska kukaan ei ollut korjannut sitä ikkunaa, mutta minulla oli sikäli hyvä tuuri, tai tuurin asemani johdosta. Sain valita sitten sen huoneen, jossa kenraalit nukkuivat. Ja se oli ainoa huone, jossa oli suihku. Ja arvakkaa, kuka otti aina ekana suihku. Sitten meidän 5 kaverista se viimeinen sai aika kylmän suihkun, koska siellä nyt ei valitettavasti se lämminvesisysteemi toimikaan. Eli siellä oli olot ihan toisenlaisia kuin siellä Saharan kupeessa. Voi sanoa näin, että Saharassa taas on sellainen ero, että esimerkiksi kun ajatellaan Libyaa ja mennään tänne noin 1100 kilometriä rannikolta erämaahan,
siellä talvella aamulla oli vesilammikon jäässä, mutta puolen päivän aikaa oli sitten jo 25-30 asteen lämpötila, eli lämpötilaerot oli valtavan suuri. Aikamoisia vaihteluita. Tuossa äsken tuli mieleeni, kun mainitsittiin sitä puista ja niiden kaatamisesta, niin siellä on yksi yksityiskohta tässä kirjassa, olet kirjoittanut, että niistä sahattiin sahatavaraa näistä puista ja otettiin sinne rakennustyömaalle käyttöön. Mitäs siinä kävi? Joo, totta kai kun tämmöinen maantie oli avattu Suomeen, kyllä Pohjois-Suomen ihmiset olivat aktiivisia. Ne halusivat heti tehdä bisnestä ja niinpä sinne tuli yksi henkilö, joka halusi pistää kenttäsirkkeli pystyyn. Hän sai tietysti tulla, laittoi sirkkeli pystyyn, mutta yhden kerran se tuli ja sitten noitui, jos täällä on lapsia, niin en minä viitin kaikkia kirjoisanut, että perkele. Ei tämä kannata, tämä on 3. kova pala terä, joka menee, ei tämä ole enää bisnes. Se oli niin täynnä sodan aikaista granaattia, luotia, sirpaleita, että me oltiin vuoden varmasti taistelutantereella. Ja näin meillä kävi sikäli hyvä tuuri, että me ehdittiin työmaan tarpeisiin saada varmaan 90% näistä tarvittavista laudoista, lankuista ja tarvikkeista sahattua ennen kuin tämä henkilö katsoi, että nyt tämä bisnes on negatiivista. Ja aika jännää muuten, että ne samat kansakunnat, Venäjä, Suomi, Saksa, oli silloinkin vastakkain siellä tekemässä näitä sirpaleita. Tässä nyt oli kuitenkin tämä jako hieman toisen näköinen käytännössä. Siellä oli suomalaiset tekemässä, eli puolimatkan porukka. Ja vastapuolella oli sitten kaikkein pahin, oli tietysti saksalainen rahoittaja. Ja heidän koulutettavinaan oli sitten venäläisiä insinöörejä. Saksalaisilla oli aika ilkeä tapa ja käsky Saksan maasta, mikä jatkuu ihan aina. Ja kaikki pitää saada takaisin Saksaan. Lukee paperissa mitä vaan. Ja niinpä meille tuli riitaa siitä, että minkälaisia normeja noudatetaan. Saksalaiset halusivat tietysti, että ne on saksalaisia normeja, koska sen perusteella tavarat pitää tuoda Saksasta. Ja sopimus kertoo, että ne on venäläiset normit ja tavarat pitäisi tuoda Venäjältä. No, mitä tavaroita sinä tuot Venäjältä? Eihän siellä ollut mitään. Hetki sitten, pari vuotta sitten oli Berliinin muuri murtunut. Ja sieltä, jos ei kaikki ole varastettu, ne oli mennyt sitten kyllä henkilökohtaiseen käyttöön. Eli käytännössä Venäjältä ei saatu oikeastaan yhtään mitään. Jopa polttoaine kuorma-autoihin oli pakko tuoda Suomesta, koska se diesel, mitä Venäjällä myytiin, oli sellaista, että se tukki tämän bensan pääsyn ja koneistoon. Ja meille tuli sitten Nesteen kanssa hyvä tuttavuussuhde siellä. Kaikki tuli semmoista niin sanottua arktista laatua. Mutta sitten sä sait sinne, kun tavaran kuljetuksesta puheen ollen, niin sait oman veturinkin. Juu, mutta tässä oli tietysti, täällä piti järjestää ensinnäkin tänne Venäjälle. Tullilaitos oli ihan uutta. Ne ei oikein tiennyt, mentiin tapaamaan. Minulla oli hyvä ystävä, tulkki, Suomen kansalainen, syntyperäinen venäläinen. Ja mentiin tapaamaan tullipäällikköä ja tullipäällikkö ihmetteli, että mitä pitäisi tehdä, että miten tässä pitää toimia. No, minä sitten ehdotin, että tässä Kantalahti on aika lähellä tätä alakurkkia, 135 kilometriä vaan, ja Murmansk on siellä vähän muutama 100 kilometriä kauempana. Teidän pitää laittaa tänne Kantalahteen toimisto. Me voidaan auttaa, että mennään valitsemaan taloja. Tietysti sinun pitää asua täällä Kantalahdessa. Siinäkin voidaan mennä hakemaan teille asuntoa. Eli piti saattaa tämä tullipäällikkö elämän alkuun uudessa paikassa. Tällaista maahanmuuttajan sisäistä siirtoa tuolla Venäjänmaalla. Ja täällä me sitten rakennettiin myöskin sellainen systeemi kaikkien kymmenien riitojen jälkeen, että meille sallitaan tehdä tämmöinen tullitarkastusalue. Meillä oli tullivapaus, tietysti veroista ja tulleista vapaus, jonka venäläiset ymmärsi taas toisella tavalla.
heidän mielestään. Kaikki paperit ei liity tähän tullaukseen, vaan tämä on jotain muuta selvittelypaperia tai jotain muuta. Ja se maksaa tämän verran ja tämän verran. Näistä me väännettiin kättä, jäättäin. No se me saatiin tämä tulliselvitysalue sinne työmaalle. Seuraava kysymys. Mutta tullimesti pitää sitten mennä taas takaisin sinne Kantalahteen. Se oli 135 kilometriä yhteen mittaan ja voitte sanoa, että se kesti kauan. Me päätettiin, että ei tarvitse lähteä. Voitte asua samalla lailla kuin nämä suomalaiset täällä parakeissa. Saatte samaa ruokaa, kunhan olette vaan töissä ja laitatte leiman papereille. Ja tällä tavalla tämä junailtiin. Ja nämä jatkuvat tulliselvitykset oli varmaan se kaikkien isoin riasa näiden saksalaisten valvojien lisäksi. Ja sitten oli, kun tätä tavaraa tuotiin, niin sieltä loppui paikallinen rautatiepiha kesken ja tarvittiin sivuraide ja sinne tuli se enskaveturi sitten. Joo, koska veturia kun tarvittiin silloin tällöin, sen veturin tilaus piti tapahtua tietysti sieltä pääpaikalta Murmanskista ja siitä tuli lupaus, että 3 päivän päästä se on. Mutta en muistanut sanoa, että mistä lähdetään laskemaan sitä 3 päivää. Ja siinä sitten piti odotella, siellä oli meidän tavarat valmiina, ei saada purettua, kun oli tämä julkinen ratapiha. Meidän piti tehdä tähän julkiseen rataan oma sivuraide, pieni semmoinen 100-150 metriä, ja tietysti saada siihen myöskin vaihteita. Kyllähän meillä oli eestiläisiä työntekijöitä, jotka olivat tottuneet tähän venäläiseen normistoon, eikä siinä sen kummempaa. Pantiin pojat töihin ja sinne syntyi sitten tämä meidän oma rata. Ja yhtenä päivänä mä ihmettelin, että mikä ihmeen veturi tänne on tullut. Pojat oli, en minä tiedä kuka, mutta minä veikkaan, että se on Kostavavaron Kaupo, joka hoiti kaikki maatyöt ja betonit. Hän sai päähänsä, että eestipojat tuo kyllä yhden veturin tänne työmaalle. Ja niin ne teki. Ne ostettiin laillisesti tämä veturi, tuotiin siinä Alakurtin asemalle, mutta Alakurtin asemapäällikkö ei mitenkään voinut uskoa, että lokakuun rautateiden pyhä veturi on myyty jollekin yksityiselle yrittäjälle. Ei mitenkään. Se käänteli paperia ja käänteli. Kyllä siinä meidän nämä omat tulkit että kyllä tämä on laillisesti ostettu, siinä on leima ja niin edelleen. Ja se veturi sitten tuli meille ja jostain syystä tälle veturille tuli nimi Enska. Ja se kuulemma sen takia, että minähän sitä porukkaa vedin. En tiedä, onko se totta vai ei, mutta kyllä siellä kauniisti lukee tuolla paperissakin vielä valokuva, että Enska. Mutta sitten se palo pois loppujen lopuksi vielä ennen kuin kylä valmistui. No pitäähän tähän saada pikkusta hauskuuttakin tähän elämään. Ja olin lähdössä Suomeen matkalle, kun yhtäkkiä tulee kaveri työmaalta ja huutaa, hei, Enska palaa, Enska palaa. No minkä takia se nyt palaa? Vastahan se lähti menee. Ei kukaan heti osannut yhdistää, että Pirskatti viekö, minä olen se Enska, joka menee Suomeen, ja se Enska, joka täällä palaa, se todella palaa. Pikkupojat oli keränneet vähän rättejä, heittänyt sinne veturin sisätilaan rätin, ja siitä lähti tämä veturi palamaan. Ja luojan lykky, joko siinä oli niin, että ne polttoainesäiliöt 800 kuutiometriä olivat riittävän kaukana, tai sitten ne olivat tyhjiä. Mutta jos siellä olisi ollut polttoainetta ja lähtenyt palamaan, niin sitä kaupunkia ei olisi ollut, mutta olisi ollut iso monttu. Joo, tällaista kaikkea. Ja oliko se siellä yksin vai perheen kanssa täällä Alakurtissa? Tämä Alakurtti oli sikäli tämmöinen puolivälityö, koska lyhyt matka kun tie saatiin kuntoon, niin pääsi aika sujuvasti kulkemaan sieltä Kellosajan kautta tänne Sallan suuntaan ja Suomeen, mutta periaatteessa olin yksin. Aikaisemmat työt oli perheen kanssa. No miten te prosessoitte siellä miessäkin kanssa sitten näitä koti-ikävää ja perheen puuttumista? Se oli oikeastaan tämmöinen asia, tuli ilmi jo minulle nuorena poikana, 32-vuotiaana, kun olin Libyassa. Menin työmaalla käymään aika usein. Ja
sieltä yhtäkkiä yksi kaveri, huomattavasti mua vanhempi, tuli sanoa, olisiko sulla aikaa? Haluaisin puhua sun kanssa. Ja vähän ihmettelin, että en ollut joutunut tämmöiseen tilanteeseen, mutta toki mulla oli aikaa. Sitten mulla vähän kerrassa hämäläisenä ihmisen rupeaa ymmärryskin heräämään herranen aikaa. Tämä oli perheellinen. Hän halusi jotakin kertoa jostakin, joka oli hänen huolensa, joka liittyi perheeseen. Ja näin alkoi tämmöinen mulla aika, voisi sanoa, toistuva tapa. Aina joka kerta, kun täällä Jonne Launosen Jomppa, onko täällä Veskuakaan? Ei ole vielä. Launos Jomppa oli minun tuki ja turva tuolla Tripolissa. Hän lähti ja kävi näitä työmaita läpi useammin kuin minä. Ja joka kerta minä aina kysyin, mitä porukalle kuuluu. Aina ensimmäinen asia oli, että miten ihmiset siellä voi. Ja sitten kun meni työmaalla käymään, tuli niin kuin rutiini siitä, että vähän keskustellaan jostakin asioista. Ja myöskin sama toistui täällä Alakurtissa, mutta Alakurttia mä en pidä ollenkaan niin kuin työmaana. Tai siis ulkomaisena. Se oli ikään kuin kotona. Se oli puoli kotona olla. Hyvä. No tämä oli tämä toinen kirja, tämä Alakurtti, joka täällä näkyy, tämän näköinen. Ja Alakurtti on ja elää edelleenkin, mutta se on siellä nyt suljettu rajan takana, että tällä hetkellä emme ihan tiedä, mitä sinne tapahtuu ja mitä sinne kuuluu. Jätetään se tällä erää nyt rauhaan ja mennään asiassa eteenpäin. Eikö mennä vielä? Ei, koska tässä on käynyt tämmöinen kummallinen noidan kehä. Enska, me käymään seuraavaksi, niin kuin sanottiin hiljemmin, me käymään Venäjälle. Kun minä menin Gaddafia tapaamaan, tai Gaddafi maahan, Gaddafi kuoli. Sitten mä menin Irakiin, Saddam Hussein kuoli. Nyt tuli sitten seuraava toive, lähde käymään vielä kerran Venäjällä. Ehkä siellä sitten Putinillekin käy huonosti. Sen minä tiedän, että Liberia, johon ollaan kohta matkalla, niin siellä tämä presidentti oli ensimmäinen semmoinen presidentti, joka oli kansan valitsema, eikä yläluokasta. Yläluokka tarkoitti niitä ihmisiä, tummia ihmisiä, jotka olivat tulleet, saaneet vapauden Yhdysvalloista ja muuttaneet Afrikkaa heille luvattuun maahan nimeltään Liberia. Niin tämä Samuel Keynan Doe, hän kuoli sen jälkeen, kun minä olin jo lähtenyt maasta pois, että minulla ei ollut mitään tekemistä sen kanssa. Kirjoihin mennäksemme, nämä on valtavia kokemuksia, mitä olet saanut elämässä elää ja suuria saavutuksia. Niin tämä kolmas kirja rupesi polttamaan sinua sitten takamuksissa niin, että se oli nyt pakko lähteä kirjoittamaan ja siinä lähdit kirjoittamaan sitten ensimmäiseksi Viipurista. Ei, nyt VT. Hiihteles vetetään, niin sä olet syyllinen siihen, että minä olen täällä. Jaha, sieltä saapuu vete. Joo, täällä nyt hiihtelee eteen Veijo Myllymaa. No niin. Ojoisten vanha viisas mies. Tämä aikoinaan, kun tavattiin tuossa joitakin vuosia sitten, oli sitä mieltä, että mun elämän polku on ollut sen verran kirjava ja monimutkainen, että siitä pitäisi tehdä jotain tehdä kirjaa. No minä ajattelin, että mä nyt teen tuosta meidän Libyan matkasta semmoisen pienen muistiinpanon ja näytin sitä tälle asiantuntijalle. Ja ei vetellehän se ei kelvannut. Ei, se pitää tehdä iso koko matkasta. Ja no minä rupesin sitten miettimään, niin taas tuli apuun yksi hyvä ystävä, eli vanhimman pojan naisystävä, joka on toimittaja. Hän sanoi, että ei sinun kannata tehdä enää mitään tuon ikäisille, kun tuo meidän poika, tuo 48-vuotias on. Ei sun kannata sille tehdä yhtään mitään. Eikä sun oikeinkaan kannata tehdä pojanpojillekaan. Mutta niitä kaikille olisi mahdollisuus lukea ja matkustaa se matka, minkä me olemme kulkeneet. Ja näin sitten tämä Pahuksen vete laittunut tekemään töitä 4 vuotta. Mutta hän oli tehnyt 4 vuotta sitä ennen mahtavan dokumentin Ojoinen Story. Ojoinen on kaupunginosa täällä Hämeenlinnassa, jossa minulla on ollut ilo käydä tämä nuoren miehen korkeakoulu.
kuinka tullaan toimeen, riidellään ja ollaan kavereita ja pidetään toisista huolta. Hän on tehnyt tästä alueesta oman todella komean dokumentin ja voi olla vielä myynnissäkin. Kaikki on loppu. Hyvä tavara loppuu kesken. No niin, aika lähellä sitä. Joo, asia liittyy tähän johtamiseen, että millä härskutilla ne pysyy kaikki asiat hanskassa tuolla erilaisissa kulttuureissa ja erilaisissa kieliryhmissä, kun siellä pitää huomioida tässä rakentamisessakin tämmöiset maan lainsäädäntö, sitten pitää sopia asioista ja sitten niistä pitää tehdä tai neuvottelujen jälkeen sopia ja sitten on työntekijöiden erilaiset ehdot, turvallisuusasiat, sitten energian saanti ja sitten se tavaramäärä valtava, mitä näihin isoihin projektiin kuuluu. Ja sitten kaiken lisäksi vielä sitten on tämä kulttuuri ja korruptio, niin millä helvetillä ne pysyy ihmisen näpeissä. Ja kuitenkin sä olet ylimpänä pomona siellä niin ollut vastuussa kaikesta ja sopimassa alihankkijoita myöten, että mitenkä homma etenee. Ja aina on tullut kiitettävä lopputulos sieltä jokaisesta projektista. Kyllä nyt tuli kuulkaa liian paljon kauniita sanoja pitkä rivi minulle. Enhän minä kaikkia tätä. Rakentaminen on aina ryhmätyöllä. Se on aina joka paikassa. Jos joku luulee, että minä yksin tätä teen, lähtekää kokeilemaan, rakentakaa vaikka yksi kaupunki, menkää yksin tekemään. Meillä Alakurtissa oli 1250 henkilöä isommillaan. Ja me tehtiin silloin töitä 24 tuntia, 7 päivää viikossa. Ruokalassa oli sunnuntaina 2 tunnin tauko, kun se piti siivota. Ja tietysti näitä töitä pitää jakaa osiin. Ja kaikkeen tähän osaamiseen, voisi sanoa, että oppii vaikka ei mistään muutakin kantapään kautta. Ensimmäinen työ, jossa jouduin jakamaan töitä vähän, oli Suomessa Kuopion kaupungin ja jätevesipuhdistamo. Kukas katsoo tuota raudotusta, kukas tuota laudotusta. Jos minä hoidan sen beton, niin kukas tekee tätä. Siinä tuli tämmöistä pientä oppia tähän organisointiin. Varsinainen iso organisointi oli tämä Irakin työ. Se oli niin iso, että siinä 2 päivää aikoinaan koulutin näitä ihmisiä eri tasoisiin tehtäviin ja kerroin myös, miksi palkka on eri tasolla erilainen. Et periaatteessa, jos sinä yrität salata jotakin, siitä tulee susi, siitä tulee paljon pahaa. Ihmisten pitää tietää, miten täällä toimitaan. Ja tämä on yksi niistä perusperiaatteista. Oli se sitten suomalainen tai jonkun muun maalainen. Sun pitää vaan saada yhteys ja sun kummallisen suuri avain on, kun katsot silmiin ja hymyilet. Ja periaatteessa pomo ei saa koskaan suuttua. Ja joskus se on ollut, siis joskus, on ollut aikakoetuksella. Mutta nämä on niitä asioita, että se on toistuvaa tekemistä. Sä teet virheen, koitat oppia sitä virheestä. Jos et sitä opi, niin sä oot varmaan väärässä paikassa. Pitäisi löytää joku, joka sitten älyäisi aikaisemmin sanoa, että tämä on liian vaikea. Tämä TV1-dokumentti, mistä puhuttiin aikaisemmin, niin se alkaa muistaakseni aika selvillä sanoilla, että miten tässä rakennuksella tehdään. Pitää luoda ensin se henki. Se on ihan kaikessa tekemisessä. Oli kyse mistä tahansa, johdat sen mitä tahansa. Sun pitää saada sinne joukkoon semmoinen, että tämä on meidän yhteinen työ. Tämä pitää saada päätökseen niin hyvin kuin osataan. Ja tämä on se kaikkein paras. Eli saat syöttää luottamuksen toisiin ihmisiin, samalla se hengen. Ja kaikki tämmöinen peittäminen ja kiertäminen, niistä tulee aina susi. Ja nyt kun mä oon katsellut surukseni täällä Suomessa tapahtuvia isojakin projekteja, tulee mieleen eräs metrotunneli työmaa tuolla etelässä. Me ei ole ihan etelässä, se oli siellä kauempana. 2 viikkoa ennen kuin sen piti olla valmis, tuli ilmoitus, että
ei se taida valmistua. Mä en ymmärrä, miten sellaisia aikatauluja joku voi laatia, ettei näe etukäteen 2-3 kuukautta vähintään. Ja kun tuo 2 viikkoa oli kulunut, niin meni puoli vuotta, kun se rupesi valmistumaan. Siis jotain ihan olennaista puuttuu näistä asioista. Aina siirretään vastuu toisille, ei minulle. Mutta kaikessa työssä pitää olla yksi syyllinen, joko vapaaehtoisesti taikka sitten vaan hän on siihen paikkaan tehtävään nimetty. Oikein hyviä sanoja. Mennään asiassa eteenpäin. Tämä 3. kirja alkaa mun mielestäni hyvin raflaavasti. Sanouduit irti työpaikastasi, perustit oman yrityksen ja lähdit Viipuriin. Joo, tuossa oli, siihen aikaan Suomesta oli aika hankala tilanne saada ainakin rakennusviennissä töitä. Mekin yritimme saada Viipurin yhtä työtä, jossa minäkin olin tonkimassa maisemia muutaman kerran. Ja laskettiin hinta niin tarkkaan kuin ikinä ihminen kehtasi, että ei tästä kultakaivosta voi tulla, mutta tulisikohan edes tästä omat takaisin. No, se saatiin tarjous jätettyä ja huomattiin, että nyt tässä asiapapereissa, jota tilaajalta on tullut, niin se on valtavasti puutteita. Epäselviä kohtia oli montaa kappaletta. Ja me teimme, meillä oli tämmöinen ryhmä, joka laski sitä, teimme päätöksiä, että kaikki epäselvät kohdat kerrotaan, mitä se on epäselvä ja mitä se maksaa. Ja tietysti kun me kerrotaan, mitä se maksaa, laitetaan sinne summa, joka ei ole 0, niin meille kävi niin kuin kaikille muille paitsi yhdelle yrityksille. Yksi yritys sai sen työn ja 30% halvemmalla kuin meidän työ. Ja se oli meille käsittämätöntä, että joku sillä hinnalla lähtee tekemään tämmöistä itsemurhaa. Mutta hei siinä kaikki. Tämä yritys oli joutunut sitten, joka tämän työn sai, oli joutunut ongelmiin tilaajan kanssa. He eivät tunteneet ja tienneet, miten näitä sopimusehtoja pitää lukea. Mutta he olivat osanneet kirjoittaa kyllä nimensä. Ja se oli sitten menoa. Voin sanoa, että kun sitä lähdetään tekemään työtä, josta he eivät ymmärrä, mitä tehdään, siitä ei voi seurata mitään hyvää. Ja niinpä tässä sitten kävi, että minulle aikaisemmin 2 muussa työssä aikaisemmin puolimatkaa ollut tilanteet, joissa minut projektipäällikkö oli todettu syylliseksi tapahtumaan, joka ei varmasti ollut totta, ei ainakaan minun mielestä. Ja nyt sitten nämä virolaiset ystävät, jotka olivat tämän työn saaneet, oli työyhteenliittymä, he erään toisen ystävän kautta saivat yhteyden minuun, että tule auttamaan. No, sovittiin palkasta ja ensimmäisen kerran eläessäni minä sain sanoa, että mikä on minun palkka. Tähän saakka oli aina toinen, että se on tämä tai lähde kävelemään. Se oli, kylmä totuus oli siinä NCC-puolimatkaakin. Nyt minä sain sanoa, että minkä arvoinen minä olen. Ja minä vähän kyllä hinnoittelinkin sitten. Ja niin minä lähdin sinne taistelemaan, sanoudin irti 19 vuoden palveluksen jälkeen NCC:stä. Ja ne ihmettelivät, että olet sä kyllä sekopää, kun 3 vuotta enää ja pääsit eläkkeelle. Mä en osannut kuvitella itsensä, että mitä helkkaria 3 vuoden päästä, mitä mun pitäisi tehdä. Mullahan toimii kaikki paikat. Ja sitten ne houkuttelivat, että no tehdään sopimus. Ja sinä menet sinne ja menin työmaahan, joka tiesi, että ei varmasti ole kultakaivos. Ja siitä sitten alkoi tämmöinen, voisikohan sanoa, että yksityisyrittäjän opintomatka. Voin sanoa, että se oli mielenkiintoista. Vastapuolella oli sitten alan asiantuntijoita tällä investoijalla. Minä olin urakoitsijan edustaja, en suurin päällikkö, vaan olin sen suurimman päällikön apulainen. Käytännössä kuitenkin junailin kaikki nämä työt ja keskustelut tämän investoijan kanssa. Ja meillähän tuli jatkuvaa riitaa tämän investoijan kanssa, mutta minä perustelin, minkä takia näin ja näin ja näin. Ja ilmeisesti tämä eteni niin hyvin tämä työ kaikkien muiden ongelmien jälkeen, että kun työ päättyi, investoijan edustaja tuli, voisitko sinä tulla meille töihin? Meillä on seuraava työmaa tuolla
Kroatiassa. Se on paljon mukavampi ilmastoltaan ja muutenkin kuin tämä keskeneräiseen entiseen betonielementtitehtaaseen tehty kivivillatehdas. Ja niin siitä sitten yhtäkkiä minä hyppäsin pöydän toiselle puolelle, että nämä loppuajat minä olinkin sitten yllättäen elämäni ensimmäisen kerran tilaajan edustaja ja tiesin mitä toi urakoitsija Parka pöydän toisella puolella ajattelee. Ja tämä tieto, minkä oli saanut itse tuosta työstä, jopa ihan yksityiskohtaisiakin tietoja, niin auttoi esimerkiksi Kroatiassa niin, että minä sanoin kavereille siellä toisella puolella pöytäurakoitsijalla, että tulkaa aamulla ennen kello 7, saatte hyvää kahvia ja kertokaa minulle, missä teillä on ongelmia, minkälaisia ongelmia. Siinä me juotiin kahvia ja ne kertoi ja sitten sovittiin, miten tätä asiaa viedään eteenpäin ilman papereita. Mä en ole eläessäni niin vähän tehnyt papereita kuin tässä Kroatian työssä. Ja meillä tämä yhteyden toiminta jatkuu hyvin siellä, mutta sitten tietyllä tavalla, koska investoijalla saattaa olla omia heikkoja suunnittelijoita, niin kuin tuossakin työssä oli, investoijan omat kaverit, joilla puolella minäkin olin, ja rupesi sanoa, että sä olet kyllä enemmän urakoitsijamies kuin meidän mies. Minä en taas lue sopimuksia niin. Minä luen niin kuin sopimus on. Ja meille tuli välillä riita, että minä olin ei-toivottu investoijan mies. Sitten viikon päästä olit ehdottomasti meidän mies. Jatketaan sopimusta ja mennään taas seuraavaan työhön. Tämä oli tämmöistä sisäistä painia myöskin. Haasteita riitti ja turhaan mielestäni tämän kirjan nimi ei ole tämä suomalaisella sisulla eli jääräpäisyydellä tavoitteisiin. En minä ole mikään jääräpää. Suomalaisella sisulla sanoin. Niin. Kyllä. Ja tehdas tuli valmiiksi ja kun tänä vuonna kävit siellä tehtaassa katsomassa, että vieläkö se pyörii, niin sanottiin, että se on maailman paras tehdas, eikö se näin ollut? No tässä nyt ainakin tämä puhutaan Kroatian tehtaasta, niin kertoo, että se oli saanut tämmöisen jonkun kunniapalkinnon, kunniamaininnan, että paras tehdas. Ja arvakkaas, minkä paikkaan tämä Kroatian tehdas tehtiin. Teidän täytyy olla pirun hyviä uimareita, jos te teette järven pohjaan tehtaan. Oli sieltä vesi laskettu pois? No, Mussolini oli joutunut pikkusen auttamaan saksalaisia ja Mussolini oli käskenyt poikia kaivamaan paikallisesti. Tuosta oja, se menee sitten Adrianmereen. No, siitä vesi lähti pois. Tämän jälkeen alkoi ongelma, kuka omistaa tämän maan täällä järven alla, kun ei olekaan enää järveä. Siihen saakka oli olemassa selvä omistaja tälle järvelle. Nyt ei ollutkaan. Sitten alkoi tehtävä, johon minäkin valitettavasti joudun sotkeentumaan aika tiiviisti. Ja lopulta se meni siihen, että minä laitoin sitten viestiä Tanskaan. Ottakaa korkeamman tason edustajat, tulkaa tänne Kroatian Zagrebiin. Teidän pitää löytää ne tahot, jotka ovat oikeutettuja kirjoittamaan rakennuslupa tälle työmaalle on annettu. Siis rakennuslupa työmaalle, jonka omistussuhteista kukaan ei tiedä yhtään mitään. Silloin ei tiedä, kyllä sille löytyi sitten. Mutta aikamoinen vääntö, kun mun piti mennä valvomaan vaan töitä, eikä miettimättä kuka omistaa ja mitä. Mutta tämä oli yksi osa sitten tätä touhua. No joo, mennään eteenpäin. Niitä käänteitä, niitä on paljon. Voi lukea tästä kirjasta sitten lisää, mutta sitten meni vielä mikä se oli? Tatarstaniin. Minä jouduin tämän Kroatian jälkeen, sain komennon menet laajentamaan Viipurin tehdasta. Olet asiantuntija. Eräät minut tuntevat tietää, että jos minun pitäisi katsoa, kun toinen tekee väärin töitä, enkä saa sanoa sitä, tai en voi vaikuttaa, ei ole herkkua katsella, kun toinen tekee sutta. Ja yritin päästä sitten siitä tietysti pois, koska en tykkää olla eunukki yksinkertaisesti. Ja onneksi tämä työmaa oli suhtkoot lyhytaikainen ja sitten tuli eteen tämä minun viimeinen matkani. Mikäs siellä nyt oli viimeinen? Ai niin, tämä.
Joo. Minä lähdin Tatarstaniin, tai minut määrättiin sinne. Ja minkä takia? Oli yllättävää, me olimme aloittaneet ystäväni Jörgenin kanssa, tanskalaisen insinöörin kanssa, joka oli entinen maaotteluurheilija Tanskan maajoukkueessa. Yhtäkkiä sitten meille ilmoitettiin, että Moskovan toimisto hoitaa tämän työn, että te voitte 2 lähteä pois. Me olimme tehneet erittäin hyvän tarjouksen, kuinka se työ pitää tehdä. Sitten meidän pannaan sivuun. Meni 1,5 vuotta. Ystäväni soitti Tanskasta. Enska, olen huomenna tuolla Kööpenhaminan lentokentällä. Meillä olisi töitä. No, minä menin ja kuulin, että tästä Tatarstanin työmaan projektijohtaja ja projektipäällikkö olivat poistuneet jo jokin aika sitten, eivätkä ollenkaan tulleet takaisin työmaalle. Siellä oli työmaa, jota johti ei kukaan. Tai sitten tämä paikallinen urakoitsija, joka oli ottanut itselleen semmoisen aseman, että hän on se, joka tietää, ei investoija. Investoija pitää kuunnella, mitä minä urakoitsija sanoin. Mitä te muuten rakensitte sinne? Samanlainen kivivillatehdas. Kivivillatehdas, joo. Jälleen kerran. Tehdas, joo. Musta tuli, en sanonut koskaan rakentaa jogurttitehdasta. Helkkari vieköön Venäjälle ja Liettuaan sai rakentaa tupakkatehtaan, jota minä kyllä vihaan. Kumpaa minä? Sä oot siis tehnyt suomalaista rakennusvientiä, kohentanut suomalaista talouselämää isoilla lihaksilla, sanotaan näin. Kyllä. Kukas lainaisi mulle lihaksia? Näin on käynyt, ja nyt olet sitten kirjoittanut ne 1110 sivua muistiin näihin 3 kirjaan. Trilogiakirjoihin. 1110 sivua. Laskin kaikki sivut. Aha. Näin siinä on, ja mielenkiintoista lukemista kaikki. Jos ei vielä kirjoja teillä kaikilla ole, niin kannattaa hankkia jollakin tavalla. Niitä on saatavana myöskin kirjakaupoista ja kirjastoista näitä kirjoja, mutta täältäkin voi ostaa, ja tuossa on nettiosoite, mistä voi ostaa muunakin aikana, että oikeastaan siitä asiasta. Mutta miltä sinusta nyt tuntuu sitten näin jälkikäteen? Missä sä onnistuit? Kysykääpä sieltä. Eittäkää kysymyksiä, niin mä yritän vastata. No niin, yleisö kysyy, että miltä Enskasta tuntuu. Ei löydy kukaan. Ootte te tyypillisiä rohkeita suomalaisia. En perhana me kysymään. Kyllä tuo kertoo. No kerro sitten, miltä susta tuntuu näin jälkikäteen. Juuri nyt, kun on tässä vaiheessa, niin minä toteutan vaimoni hartaan toiveen, että minä ilmestyisin näkyvästi omaa huoneistoon. Kyllä minä kuulemma siellä liikun hahmona, mutta missä se miehen ajatus on? Et sä taaskaan kuuntele meitä. Mihin sä nyt vastaat? No minun ajatukset kulkee vähän muuta. Niissä 1110 sivussa. Joo, ja ei saa sanoa, että onko jotain hautumasta. Ei vielä. Nyt täytyy vähän vetää henkeä. On se aikamoinen urakka. Kyllä mä 2 maratonia on juossut. Tää otti vähän kovin. Mutta suuret onnittelut siitä. Kirjatrilogia on nyt valmis ja Enskaa on syytä onnitella. Onneksi olkoon. No, kiitoksia. Täällä kirjoissa on tarinoita, joita te ette usko. Mutta tämä nyt ei liity mitenkään erään riihimäkeläisen kansanedustajan nostamaan kirjaan erään oikeudenkäynnin jälkeen. Mutta tässä mulla on näitä tämmöisiä kirjoja, 26 kappaletta, se on tämmöinen nippu. Ja tästä on nyt jonkin verran käytetty, ja tässä on kaikki käsin tehtyä tekstiä. Mä osaan vielä kaunokirjoittaa. Te ette ymmärrä yhtään mitään, mitä täällä lukee, koska tää on välillä suomen pääosin englantia ja erinäköisiä lyhenteitä. Ja kyllä minunkin piti vähän miettiä, että mitä hän on tarkoittanut. Kyllä se sieltä sitten tulee. Mutta ilman näitä muistiinpanoja en mä olisi pystynyt kirjoittamaan. Ja sen takia
En muuttanut missään kohtaa, vaikka jälkeenpäin tuntui siltä, että en mä kyllä enää noin tekisi, enkä muuten tekisikään. Mutta ne on kirjoitettu sen tiedon pohjalla, mikä silloin minulla oli. Ja siitä saadaan ainakin hyvän tyynyn nukun ja siltä osin hyvää unta. Kyllä, ne muistiinpanot ovat erittäin tärkeitä silloin, kun ruvetaan dokumentoimaan joitakin asioita. Ihmismuisti on hatara. Mutta kysymyksiä saa edelleen esittää. Enska on täällä tavattavissa. Hän kirjoittaa omistuskirjoituksia näihin kirjoihin. Tulkaa, käyttäkää hyväksenne sitä. Ja jos nyt vielä on jotain kysymystä, niin mikrofoni kulkee. Jos ei, niin jätetään jutustelu tällainen keskenäisemmäksi jutusteluksi sitten täällä. Tulkaa lavalle ja jätetään mikrofonit syrjään. Kiitoksia kaikille mukanaolosta. Ja kiitoksia Jormalle siitä, että lähti juontamaan tätä touhua, koska en minä tästä olisi osannut yksin lähteä tekemään. Hän teki tämän, minä laitoin jotakin näkyviin ja hän sitten kirjoitti, tässä on juontajan polo. Kiitoksia Jorma. Kiitos. Kerran pitäisi mennä vielä sinne Venäjälle, se on se kuppeelo.